Morjesta kaikille, se on Kuoreli tässä ja tervetuloa seuraamaan No Rule Book pelisessioiden neljättä osaa ja ollaan siis ensimmäisessä matsissa. Niin kuin näkyy kuvasta, niin survet laittavat meille itse tämän kartan. Mä itse harkitsin, että mä voisin laittaa karta-offeringin, mutta sitten mä en kuitenkaan tehnyt sitä, koska musta tuntuu, että se ei ole reilua tai oikein. Mutta siis se päällimmäisenä ideana olisi ollut se, ettei tule samoja karttoja niin paljon sitten, mitä aikaisemmissa videoissa oli. Tai on tullut. Mun mielestä niissä on tullut samoja karttoja. Mä en oikein tykkää siitä. Täysin sokkona. Ei! Missä se edes oikeasti oli? Miten mä osun sieltä? Okei. Se varmaan oli siellä ja sitten juoksi mua päin. Nyt ikkuna vissiin toisella puolella, eikö se otti? Mä haluaisin vaan sun tavara. Kauhean distanssi. Ah, et sä myöskäsin. Mä en ottanut flikkiä. Mä en ottanut turhia riskejä tossa, koska... No. No, itse asiassa mä olisin voinut saada sen kellari. En mä sit laittanut sitä. No, tehdään tästä mielenkiintoisempaa sillä, että ei pyöritä tuossa kellarin ympärillä. Mutta siis, joo. Mä olisin voinut flikata ja yrittää tehdä niin, mutta en mä tehnyt. Mä yritän saada tähän kaverin osuman. Aha, tosta en saanut sitten vaan, okei. Okay. Mä en edes nähnyt, oliko se ikkuna siinä. Se oli siellä. Kiitos. Moro. Moi. Mä en rikkonut sitä pallettia, niin se on ihan perkele hyvä juttu. Tai huono homma. Mun pitäis rikkoa toi palletti. Mun pitää rikkoa tää palletti. Mä en kuule omia ajatuksia, koska toi saatana Chase musa pauhaa ja... No joo, hoppu sitten tämmönen. Ei kovin vahvasti mene. Mun olisi mennyt tunneloida tuo kaveri vaan nyt häkistä, koska nää nyt tykkää pelata tälleen holdata V-tä ja pisti itse kartan, niin vaino. Siis eikö tää ei usko siihen, että mä käytän poweria? Okei, okay, no ei sitten. En mä kyllä aio käyttää tuommoista paikassa poweria, se on ihan totta. Mä otan sen tavaran kyllä pois, koska mä en ota mitään turhia paskaa riskejä tämän poverin kanssa. Mä häviän mieluummin matsi. Mä oon tehnyt sitä ihan tarpeeksi. Sielläkin tehtiin muuten geneä, jos huomasitte. Nyt tekee kyllä aika kovasti toki. Nyt se käyttää se palle. Siis ei, tää ei yritä edes varoa tätä. Ah, nyt mä mukaan nyt ihan itse. Joo, se on ihan fine. Se on ihan fine tavalla tänne. Siis mä en oo päässyt tän kaverin pelityyliin vielä kiinni ollenkaan. Et miten tää niinku pelaa? Kattooks tää taakse vai? Okei, tää on ihan botti tää kaveri. Tää on ihan vitun botti. Ei niinku, tää ei varoa mun poweria ollenkaan. Ainakaan vielä. Katsotaan, oppiks se tän jälkeen jotain, mitä kun mä tein tolleen äsken. Mun ei pitäis säkkiin mennä ehkä tässä kohtaa, mutta mennään. Siis täällä on joka puolella tehty kene. Aha, mä mokas se muuten. Se olis väistänyt sitä. Joo, vähän holdataan veet. Ei vittu, tää on kyllä. Niinku tässä on syy minkä takia mä en käytä poweria seinällisellä luupeella. Koska ne tekee tälleen. Ne juoksee vaan. Joo, tääkin juoksee suoraan. Ei mitään niinku. Joo. Ja sä teit tollaan, sulla oli aika. Tehdään sitten flikki. Killer Instinctin auttoi tällä kertaa. Mä pelasin ihan sen varaa, että mä asun sen avulla. Mut siis vittu, mä en oo pelannut kunnolla oikein Pyramid Headillä hetkeen, sillä niinku montaa pelisessä jo putkeen, niin tää on vähän tämmöstä. Plus mä oon just herännyt, mutta puhutaan. Tai nous. Mitä sillä? Tässä kohtaa pitäis melkein oikeesti tunnella tai joku jo. Mä oon tehnyt niin paljon genejä, mutta mä nyt piittin vielä. Toi Franklin nyt ei varsinaisesti, tai siis Franklin saattaa oikeasti auttaa, mutta ihmiset ei vaan huomaa sitä ja tajua sitä.
auttaa, joo. Okei, okay. Tää kaveri haluaa tulla tunnelatuksi selvästi kyllä. Ei selvästi halua, vaan näytti siltä. Tossa on toi kellari, tää on vähän persettä. Ah, se ei mennyt tällä kertaa, okei. Okay. Yritetään huijata se tälleen, mä tiedä menikö se siihen. Meni se vähän, sitten menetti distanceen siitä. Jep, se on ihan fine. Aha. Mä en tiedä miksi se tollaan teki. Nyt otetaan kellaripaino, mistä mä puhuin alussa. Mä haluan nyt yrittää sitä, kun... Mä oon mokannut mun muistaakseni useita kertoja sitä, että mä tota... Mun pitää puolustaa kellaria, mutta näin puolustaa sitä, vaan mä lähden pois. Okei, okay, hyvä, että sä oot siellä. Kohta meillä on kaksi kellarissa nyt. Tähän vitun kova homma. Mä otan sen riski vaikka sitten. Kävelen tästä palletin läpi. Koska sen on pakko pelastaa jompikumpi, mä saan ainakin palletin pois, jos ei muut. No, se on ihan fine. No, fine. Joo, mä tiedän, että sulla on sellainen. Ei ollutkaan. Sillä on TS vai? Ai siis ajattelin niin kuin... Okei, okay, joo, ei kai siis. TS vai? Sä et saa mua kräpäämään sua. Mä oon tota, pelannut tätä vähän ehkä enemmän, mitä sä kuvittelit sitä peliä. Sulla ei oo myöskään heidonia, eiks niin? Melkoinen kaveri. Toi ei tajua vaan sitä, että toi ketä tulla koukussa nyt, niin luultavasti kärsii tästä. Oh, siitä tuli tommonen äsken. Mä voin ihan hyvin olla tässä. Ah, se meni tonne. Se on ihan fine, se on ihan fine. Ei mua hetka. Mä en saanut flikattua vasemmalle päivä, kun mä yritin. Mä mokasin toh ihan itse. Ei ollut tarpeeksi tota voimaa ranteessa tälle. Tällä kertaa! Ei, tää on hyvä, kun täällä on yksi terve. Ei, tota on tehty eniten tota generaattoria. Ahaa, täällä on tää yksi itseasiassa, mä en otakaan tätä tervettä. Otan tän, joka on. Tai ainakin yritän ottaa tän. Ah, se yritti tehdä. Ei luottanut siihen. Käytti Dead Hardin äsken, näittekö? Nyt vähän tälleen tehdään. Joo. Mitäs meni omasta mielestäsi? Kävelä nyt palleti läpi. Anna tässä nyt second chance. Tää oli se, ketä ei kuollut vielä. Se on vähän huono homma, mutta tota... Katsotaan, no, miten tää peli menee. Tekeeksi sitä säkin keneen siellä kaikki ihan himona? Ei. He alas vai? Yläkerras. No toi oli tuolla toi yksi näin. Ei vittu, se näytti, että se olisi juossut kohdilla. Mun pitäis saada nyt yksi kiinni. Nyt he alas noin saatanen nopeasti. Miten vitussa? He alas noin nopeasti. V pohjaan. Okei. Okay. Mä saisin susta morin, niin mä haluaisin ottaa sen takia sut. Jos mä saan sut kiinni ennen kuin ne tekee generaattori, niin mä voin ehkä saada 2K tästä. Oh fuck, mä mukasin toi itse. Katsokaa ja ihailkaa. Ei kuollut vieläkään. Mä oon saanut kyllä ihan vitun... Saanut kyllä olen ihan vitun monta koukkoa, mutta se ei nyt mua pelasta tässä kohtaa, jos en mä saisi pidettyä mun nuoria piilossa. Ne tekee säkin keneen tai ne tekee tota keneen. Ne tekee säkin keneen. Okei. Okay. Interesting.
pääsee kohta kaikki healaamaan sen. Tai siis kaikki on kohta healattu, niin... Sit ollaankin vähän kusessa. Aha, tuolla tekeekin generaattori. Oli väärässä vai? Oli ihan varma, että teki kenee tota... Voi ihan vain. Tää tälleen tehdään. Tää kuolee. Mä näet, se yppi meni tonne. Mä vaan tiedän, minne se taitaa moni, joka on perseestä. Ja se juoksee edelleen jossain. Juoksee edelleen? Mitä? Juoksi jonnekin tänne. Ihan varmasti. Hetkonen. Okei. Okay. Interesting. Aha, siis sä paljastit itseasiassa vai on? Kun mä en voi vetää tuolla powerilla tosta saatana. Mä teen näin. Lähtikö se nyt tonne jo? What? Wait, what? Missä kohtaa se lähti juoksemaan? Oliko täällä sprint bursti? What? Anteeksi, mitä? Okei. Okay. Miksä mä saa chasea? Kysymysmerkki. No. Laatlastilla voittoa vai? Mä en oikein tajua, miten se pääsi lähtemään tuolta. Silloin on pakko olla sprint bursti. Tossa ei voi olla mitään muuta selitystä. Joo, tossa oli... Sanotaan näin, että... Tässä oli ihan hienoja tota, osumia osaa, mutta sitten näitten... Niin kun, nää pelas niin kun, alussa tosi oudosti. Varsinkin se toinen ei. Siis ei, niin kun, ei se varonut mua ollenkaan. Vai johtuuko se vaan nyt yksinkertaisesti siitä, että... Mä totutin sen siihen, tai... Että mä feikkaan jokaisen. Mä totutin sen siihen. Mikä hänen ongelmansa? Why would you go for me? Why not? Mä en ymmärrä kysymystä. Why would you go for me if your gates are other side? What? Mikä logiikka tällä on? Just admit you are mad. Siis niinku... Häntä... Siis ihan varmasti, että kaveria vaan ärsyttää, että mä lähdin sen perään. Ja sillä ei ollut sprint burstia, sillä oli lightti, mikä on vähän outoa, että se pääsi lähteä sieltä silleen. Mut se on toi, jos survit ei pidä mitään ääntä, niin se on vähän vaikea hahmottaa, että koska ne lähtee sieltä pois. Toi säkin palletti olisi pitänyt saada päiviä sitten jo, niinku ajat sitten jo pois sieltä. Mutko ei ne kaatanut sitä missään kohtaa. Mä olisin halunnut sen pois. Ja joo, mä en pelannut sitä ihan täysin täydellisesti todellakaan. Toi oli vähän sellainen matsi, että... Niin kuin sanoin, siinä oli hienoja osumia osa, ja... Mutta sitten se alku oli vähän semmoista ihmeellistä, kun musta tuntuu, että... Ne kaverit ei tiedä edes, mitä ne tekee. Kyllä sitten loppujen lopulta ne osas niin kuin ikkunat... Ikkunoita feikata ja tälleen, mutta... Vähän interesting. Mut joo, katsotaas mitä täällä sitten oli. Deja vu, sprint burst, unbreakable, decisive strike, light, unbreakable, adrenaline, bond, light, will make it, dead heart, but you died hard. Decisive strike, unbreakable ja resilience. Eli täällä ei ollut niinku, täällä oli pääasiassa pelkkiä hyviä perkkejä. Mikä nyt ei yllättänyt. Kattoo kavereiden settiä. Tässä on yksi syy, minkä takia Franklin on tota... Ihan decent perkki jopa. Nää voi auttaa tota survivoria jossakin tietyssä tilanteessa. Joku styptikki esimerkiksi. Sitä ei niinku on vaan... Ei niinku välttämättä tajua matsin aikana, kuinka paljon se Franklini voi auttaa.
Se, ei sitä niin kuin, kun se ei ole semmoinen perkki, että sä huomaat, että nyt mä sain valueen siitä niin kuin jostain painerisasta tai popista, joka vastaa sulle lisää aikaa mahdollisesti. Niin ei Franklinia käyttää sitä ei vaan tajua aina. Sä et tiedä, mitä addoneita niillä silloin, tai mitä niillä survella on, kun ne tulee sinne peliin niiden tavaroiden kanssa. Mutta just erityisesti niin kuin tämmöisten takia Franklin on ihan ok. Mä omalla tavallaan kai, tai siis niin kuin haluaisin käyttää Franklinia ikuisesti, mutta mä en tiedä. Se käy pidemmän päälle vähän tylsäksi. Mut joo, hei. Mennään sitten seuraavaan matsiin, kun ei täältä kaverilta tullut sitten sen enempää. Ei se ole tullut mitään minulle kovin järkevää. Let's go. No niin. Seuraava matsi alkoi ja me ollaan taas täällä hauskassa kartassa. Niin kuin huomaatte, ja survet laittoisa. Täällä oli vähän yksi sus-näköinen tyyppi, mä en tiedä onko se huijari, mutta me selvitetään se kohta. Ja se on tämä TTV Diamond 1v1. Mutta se selviää. Voihan täällä toki joku muukin olla, en sitä koskaan tiedä. Aha, mä mokasin ihan totaalisesti ton ensimmäisen osuman. Mun ei pitäisi siis tehdä näin itse asiassa. Mä huijaan sitä ja mä menen tälleen. Aha, sivaksikin tonne. Mun pitäis päästä geneille kattoon, missä porukat on. Eli tonne tai tonne, eikä tulla ketään. Aha, täällä on tää. Onkohan tää aito legasi? Mä en oo varma meinaa. Mä haluaisin saada selville, se vaikka tää speedhackeri nurkan takana speedhackeri. It's fine. Ah, oliko siellä palanset landing? Ei. Miten se saa noin paljon distances? Siis tää on ihan pitun outo. Esse. Aha, nää sitten te. Siis mit? Voitko sä ihan oikeesti vaikka yrittää kaataa sitä pallettia? En mä tiedä. Mä oon ihan sekaisin, kun mä en tiedä miten nää pelaa. Ja... mä oisin voinut toskin käyttää poweri, mutta en käyttänyt. Mut kun en mä viitti käyttää sitä, kun ei sitä tiedä miten ne reagoi. Nyt mä ehkä oon oppinut tämän pelikirjaa vähän paremmin, nyt mä voin ehkä käyttää sitä. Edellinen matsi oli aika raffi, niin pitäis varmaan tässä ehkä tunneloida. Jep, siltä se vähän vaikuttaa. Aha. Mistä? Mut eikö tää halunnu 1v1 vai mikä juttu? Okei, mä annan tekeneen vaan mennä. Tää meni tonne loopille ja... otetaan nyt sitten ihan tän videosarjan kunniaksi toi kaveri häkistä, koska tää voi olla kyllä virhe nytten, mutta nyt kun me ollaan saatu kerrankin näin hyvin niin kuin kaveri häkkiin, niin kannattaa se hyödyntää se. Mä sä et varoa yhtään. Siis mikä sä olet? Onks sä niin kuin legit pelaaja? Mä mokasin toi itse. Mun ei sitä nyt tehdä tolle. Mä mokasin. Siis tää on ihan paniikissa tää kaveri. No kyllä minäkin. Kiitos. Joo, me karkuun vaan. Kaveri antoi mulle säkin palletin, mut mä pelasin ihan vitun huonosti. Uskokaa pois. Ihan vitun huonosti. Tosin mä en oo kyllä koskaan osannut pelata tätä säkkihommelia. Näitä pallettijuttua sillä, että jos survi juokseekin siihen takaisin, niin mä yleensä mokaan sen aina. Ihan senkin takia, koska mä en oikein... mä en pysty tekemään mitään 180 asteen flikkiä anyways, niin, tai mitään muutakaan tämmöstä. Niin. Mut se otettiin pois pelistä. Ihan, no. Kuolla. Kyllä nää gene on saanut hyvin tehty, ettei sen puoleen. Niin. Ja holdataan V-tä. Okei, okay. Nää on tämmösiä kavereita. Ah, niin toivottavasti on turha feikata edes.
pelaa ihan vitun oudosti. Mä pelaan ihan vitun varovasti, aivan kuten minäkin. Tai mä en tiedä, ehkä varomattomasti on parempi sanoa tähän. Ne ei käyttänyt tätä pallettia vielä. Mä tekis. Mä... Joo, tää... Nää osaa selkeästi pelata. Tai sitten ei. Mitä vittua. Se on ihan hyvä meinaa, että tunnelasin ton... Mistä se otti? Häh? Se oli tossa. Tota muuten toista kertaa enää. Tästä taisit just päätyä tunnelattavien listalla. No ihan tonkin takia, kun juoksit tohon. No tää on ihan vitun iso loopi. Miks tää on näin iso edes? Mä olisin toivonut, että se olisi juossut tonne puolelle. Se jätti loopin. Lyödäänkö veto? Jep, se jätti loopin. Ja siitä value. Arvaa kuka on seuraavana listalla. Ja se on vähän pakko meinaa, koska tota noin, siellä on yksi kenen jäljellä. Ja miettikää, mä oon pitänyt tässä niinku, mä oon oikeesti ottanut porukan kanssa chaseja ja mä en oo ottanut mitään, no mulla olisi yksi chase tosi pitkä. Mutta ne ei ollut liian kuitenkaan lyhyitä semmosia, kun jos ne on oikeesti, onko se ne 5 sekunnin niinku survin downaaminen chase edes oikeesti? No ei vittu ole. Tai 10 sekunnin. Voiko sitä chaseiksi kutsua? Mulla ei oo death heart eikä mitään. Näitä muutakaan. Ja siellä yhdellä ei vissiin lamppua. Eikö siis hetki, kun sä oot sinä, kenen se lamppu oli paitama? Viedään sut tänne kulmaan, koska täällä ei oo mitään mihin mennä. Ja sit mä palaan mining geneelle. Harmi, että täällä ei oo mitään generaattoria, jota vois potkasta ja nähdä auran. Mä en usko, että ne on tehnyt mitään muuta geneä kuin tätä keskimmäistä. Jep. Täällä voi olla SVF. Jep, siellähän. Siellähän on. Mä nyt aion ottaa ton kaverin. Mä saattaa ehkä suojella sitä nimittäin. Haa! Ah, off the record vai? Sillä voi olla off the record. Never mind. What? No DSS on, ettei ainakaan enää oo. Se on varma. Eiku, hä? Tää oli eri tyyppi. What? Eiku, what? Ah, se oli eri tyyppi. Okei, okay. Tää selittää aika paljonkin. Tää. En mä tajunnut, että se oli eri tyyppi. Tai, eikö mitä? Mä oon ihan pihalla. Mä oon oikeesti ihan vitun pihalla. Mä en tiedä oikeesti, mitä tässä on tapahtunut. Mä en kattonut yhtään noita ikoneita meinaan, niin... Mä kattelen tässä. Mä vois oikeestaan mennä naamalle ihan seisomassa, että on merkitystä. Mä menen tälleen. Ja jos ne ottaa noidin pois, niin GG. Ei ne aio tulla pelastaa. Ja todellakaan. No ovet on ihan saatanan kaukana. Joo, ei toi... Mä en tiedä oikeesti, miten tossa kävi noin. Siis mä en oikeesti, mä menin ihan sekaisin siitä, että kukaan on ollut koukussa viimeksi. Mulla ei mitään hajoa, oliks toisenkin täällä viimeksi koukussa, vai oliks se toi toinen, mikä oli injuredissä. Mut siis, joo, se oli sellainen matsi se. Se oli hyvin lyhyt. Ainakin tämän yhden osalta. Easy. Ja suututtiin vähän sen meikäläiselle siitä. Mä en tiedä oikein. Mitä tossa niinku kävi? Mut sen sanon, että kyllä siellä tehtiin edelleen, niinku edelleenkin. Pakko sanoa, että kyllä siellä tehtiin ihan kovaa niitä generaattoreita. Nää ei todellakaan pitänyt mitään taukoja. No toisaalta se on ihan järkevää, koska jos mä tunnelasin yhtä pois, niin miksi te pitäisitte taukoja? En saanut Noidille mitään valuea tässä matsissa kylläkään, mutta ei nyt, ei sillä aina saa. Eikä se todellista valua esimerkiksi Franklinillekaan aina saa, sitä ei vaan tajua aina. Tai huomaa. Deadlockille saa melkein aina. No, mä oon tyytyväinen siihen, että kartan laittaja on kuollut. Aivan kuten edellisessä matsissa, se ketä laittoi kartan, oli sitten SVF tai ei.
Ei ollut ehkä niin mielekäs matsi tämä, mutta on hyvä välillä ottaa tämmösiäkin matseja, mistä ei nyt mielekkäitä pelata tai katsoa, kun kuitenkin pystyy näyttämään vähän sitä Pyramid Headin poweria, että kuinka fataali se on sitten, jos sä oikeasti joudut häkkiin koko ajan. Katsotaan sitten nämä perkit. Build to last, decisive strike, iron will, strength in shadows, resilience, decisive strike, iron will, dead heart, windows of opportunity. Decisive strike, ei. Joo. Se näyttää sanoa ylhäällä. What? Interesting. Dead heart, iron will, adrenaline, decisive strike, light, resilience. Katsokaa näitä perkkejä. En mä tiedä, muistelkaa niitä edellisen matsin perkkejä. Siellä oli samankaltaisia. Pelkkiä niinku hyviä perkkejä pääsääntöisesti. Pääasiassa. Niin. Niin jo, tässä on syy, miksi pitää pelata kovaa. Decisive Strike on ihan siis niinku, se on hyväksyttävä sillä, että se on ihan tunneliperkki. Siis antitunneliperkki. Tunnelointia vastaan, mutta niin kuin Pyramid Head on nimenomaan just siinä hyvä, että se counteraa sen. Counteraa myös Dead Hardin. Ja tosiaan ei ollut off the recordia, oli Iron Will. Ja siinä kohtaa, kun se kenen valmistui, niin kun kenen valmistui, niin Decisive Strike meni pois päältä. Ja off the recordikin olisi mennyt pois päältä, mutta joo. Mut joo, niin kuin sanoin, ei ollut ehkä maailman mielenkiintoisin matsi katsoa, mutta kannattaa ottaa sitten jotain oppia, että joskus vaan täytyy pelata tolleen rajusti. Ja itse asiassa mä halusin nähdä, millainen kaveri tää TTV Diamond 1vs1 tai 1v1 on, kun mulla oli heti sellainen fiilis, että tää on joku huijari, kun mä katsoin, että maapallo ja lekasetti ja tommonen nimi, mutta ei sit varmaan ollut. Tai voi olla, että se oli huijari, mutta se oli hyvin huono sellainen. Mut joo, eiköhän sitten mennä viimeisen matsin pariin. Viimeisen matsin aika, ja ihanaa olla jossain muussa kartassa kuin niissä samoissa, missä yleensä. Ollaan Blakuen kartassa, eli Plaguein, jos äännetään oikein. Ei olla onneksi siellä Huntressin kartassa. Tuolla joku räjäytti kenen, mä menen tonne sieltä. Tai siis mä menen sinne, koska joku räjäytti kenen. Pelaa tosi varovasti näillä, se piilotteli siellä puun takana. Joo, se on ihan fine, jos sä luovutat. Koska nää on rehellisiä matseja. Franklinin voima, ei siinä mitään. Siitä saitte hyvän pätkän, miten jollakin menee tunteisiin yksi perkki. Aika varmasti meni tunteisiin se perkki, eihän sillä voi mitään. Ja sun on parempi lopet, et me ottaa trave. Okei, sä metsit varmaan tekee trave. En mä nyt ihan ajatellut, että tästä viimeisestä matsista tulee tällainen, mutta jos tässä nyt käy näin sitten, niin sitten käy ja nää on rehellisiä matseja. Ei oo sääntökirjaa. Toivotaan kuitenkin, että toi ei luovuta, paitsi että se luovuttaa. Otti, mene pelastamaan se äkkiä. Otti, älä anna sen kuolla. Ahaa, nyt se varmaan menee kaataan kuin pallet ja ah, sillä oli heidoni niin oikeesti. Mä en oo mennyt uskoa, et sillä olisi. Se kuulosti siltä, että se olisi kaatanut sen pallet ja mun korvaa, mutta ei se sitten. Viedään nyt sut kellariin, mutta sä et varmaan tapaa ittees. Ethän? Mä en rehellisesti halua uskoa siihen, että se oikeasti teki tolleen, vaan sen takia, että se menetti lampu. Kai se oli joku kaveri, ketä luuli, että mulla on joku weave. Oho, ei ylettynyt, what? Se väisti sen, mitä helvettiä? Nyt mulla on varaa ja aikaa kokeilla näitä onko mistä vetää powerilla ja nyt mä mokasin. Tosin
Häh? Miks sä tuut häiritsemään? Mä slukaan sua siitä hyvästä. Really? En nyt saa oikeesti karkuu. Oot siinä nurkalle, eikö se oo? Okei, se ei osannut tehdä tota oikein. Se otti siitä hyvästä osuman. Oli siinä. Toi olis voinut osua. Pitäisikö mun slukata sua? Ihan vaan siksi, koska sä luovutit. Se yksi lähti jo DC:llä, mä ymmärrän sen. Se bossi on silti ihan siellä pelissä. Mä kyllä, joo, mä olin sanomassa, että mä etin sitä hetken aikaa sitä bottia ja sitten mä tota... Sitten mä menen takas, mutta se nyt löytyi näemmäni. Niin otetaan se nyt kiinni. Jos ne saa tota... Mieluummin mä annan sen hatchin jommalle kummalle noista, jos ne nyt... Pääsee hatchista pihalle. Ja pääsi irti 4% vissiin, nyt mä sen vasta tajusin. Jos mä olisin oikein julma, niin mä menisin tuohon koukun viereen ja antaisin ton mittarin nousta, niin toi botti pääsisi irti. Mutta en mä nyt oo tota sellainen. Nyt mä heitän sut koukkuun. Tämän kusipään. Tämän enempää kusipää minä en ole. Joo. Noihin kahteen edelliseen matsiin verrattuna, niin tää oli aika tämmönen... Tässä ei oikein ollut mitään tekemistä, rehellisesti sanottuna. Heala sitten sen jossain. No potkitaan sitten kyllä. Interesting. Mun mielestä täällä ei ollut offerinkia mihinkään. Oliko tonne hatchi vai katoinko mä omien? Mä en tiedä voiko tämmöseen matsiin sanoa GG. Se tuli oikeesti tänne, mistä mä olin ensimmäisenä tarkistamassa. En mä sano GG edes. Tosta matsista. Katsotaan mitä perkki hänellä oli. Flip flop, power struggle, second wind, will make it, iron will, adrenaline, light footed, resilience, wiretap, blast mine, head on, quick and quiet, off the record, print burst, finesse, ja windows of opportunity. Se kaveri, ketä DC-tti, niin sillä oli ihan decent perkit. Siis sillä oli kunnon luuppausperkit. Oikeesti. Tai siis niin kuin toi auttaa luuppaamisessa. Toi nyt on sitten siihen, jos generaattorit saa valmiiksi. Mutta tässä ei ollut niin kovia perkkejä selkeästikään. Ja nyt oli tuonne hupiperkki hehdo, niin se, siitä ei voi yleensä edes olla vihainen. Paitsi jos se survivori on ollut käyttäytynyt mulkusti, sitten voi olla vihainen. Mutta toi oli tossa oikein ollut mitään niinku... Tossa tuli mieleen vähän semmonen, kun sä katot niinku jotain... Niinkun... Jotain striimaajaa tai jotain videoa YouTubesta, jossa... Hakataan jotain noobeja suurin piirtein matsissa, niin... Se on tosi tylsää kattoo sellaista. Mä henkilökohtaisesti tykkäisi kattoo sellaista. Mut nyt te saitte tämmösen videon, missä... Niinkun ei oikeesti... Tai tässä matsi, missä ei oikeesti ollut mitään katsottavaa kerrankin. Mä toivon, että tämmösiä ei tuu enempää. Koska mä en halua toisen nauhoittaa. Mutta mä otin tän hyvänä esimerkkinä, että tälleenkin voi joskus käydä mun matseissani. Tämmösiä matseja mulla on ollut joskus, ja siitä on tosi pitkä aika, kyllä kun tota, mulla on tämmöistä matsia ollut viimeksi, mutta se johtuu ihan siitä, että mä en pelaa Franklinilla koko aikaa. Mä käytän sen Franklinin tilalla aina Foresinia, niin sen takia. Ihmiset ei vaan kestä sitä, että jos käyttää jotain tuommoista perkkiä, että ei voi esimerkiksi tehdä lampuseiviä tai en mä tiedä mitä varten, niin kuin hän DC-tti sitten oikeasti, kun
Hän selkeästi jäi seisomaan paikallensa ja desetti sitten, kun oli menettänyt tavaransa. Huomasin, että ei helvetti, ei mulla ole enää esinettä. Ja no ei tässä matsissa ole mitään kivaa enää. Hän olisi voinut silti luupata. Hänellä olisi ollut resilienssi ja Iron vielä siinä jäljellä. Ja kyse siitä, että ei olisi voinut luupata, mutta ei kai siinä. Tavara meni, otti niin nopeasti osuman. Lähti DC:llä. Älkää alko niin kuin tämä Mikaela oli. Kiitos. Joo, tämä video oli tässä. Viimeinen tylsä matsi. Viimeinen matsi oli tylsä, mutta ei voi mitään. Toivottavasti ensi kerralla on parempia matseja sitten. Kiitos kun katsoitte videon. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro!